Ouvinte do Pela Pauta. Mitä syihin ja seurauksiin tulee, verkkoanalytiikan tulkitseminen voi olla äkkiseltään vaikeaa. On kuitenkin muutama luku, joihin pitää tarttuman jokaisen. Yksi näistä on niin kutsuttu bounce rate, eli välitön poistuma, joka kertoo, että kuinka monta prosenttia verkkosivullesi tulleista käy niin sanotusti kääntymässä tuulikaapissa, eikä jatka eteenpäin muille sivuille. Tämä voi johtua siitä, että sivu latautuu hitaasti, tai sivu ei herätä muuten välitöntä kiinnostusta ja tai luottamusta, sen kun pitää tapahtua muutamassa sekunnissa. Jos bounce rate on esimerkiksi 90%, se kertoo, että 9 kävijällä 10 matkaa ei jatku ja jotain on mahdollisesti perustavanlaatuisesti pielessä. Mistä seuraa edelleen, että jos sivuille ajetaan liikennettä maksetulla mainonnalla ja klikkihinta on vaikkapa 50 senttiä, mutta 90 lähtee saman tien käpälämäkeen, on todellinen mainonnan kustannus 5 € per sivukävijä. Mikä kuulostaa jo huomattavan paljon pahemmalta, semminkin kun jäljelle jäävänkin porukan ostohousujen vyötärökorkeus on sitten mitä on. Toki, jos tarkoitus on saada kävijä alun perinkin vain yhdelle sivulle, vaikkapa lukemaan tietyn blogikirjoituksen, bounce rate ei välttämättä ole oikea mittari, vaan työkalupakkia pitää kaivella syvemmältä. Laitan oheen linkin, jossa on aiheesta enemmän. Anyway, bounce rate. You look. Timanttinen, Demo Arttu. Tää on huikea matka. Huomiseen. Ruki Tipit ovat tätä on viestintätoimitusta Ruki ja Communications Oyn päivittäneet videovinkki. Tipit saattavat antaa ajattelemisen aihetta. Takeita siitä emme kuitenkaan anna. That's right!